nimi on Riikka ja mä toimin kokemusasiantuntijana PAD-projektissa eli Positive Attitude Developmentissa. Ja mulla on tässä haastateltavana meidän hankejohtaja Jukka Piippo, joka toimii mielenterveyden yliopettajana täällä Arkadian ammattikorkeakoululla. Jos ihmisille tulee mielenterveysongelmia, niin on paras olla menemättä psykiatrialle, koska tutkimus näyttää, että suurin osa ihmisistä, jotka eivät mene, kuntoutuvat itsestään sosiaalisen verkoston avulla, mutta ne, jotka menevät, niin he eivät tee sitä. Eli psykiatrinen hoitojärjestelmä tietyissä tapauksissa tuottaa kroonikkoja. Ja se tarkoittaa myös, että ihmisten itsemääräämisoikeus ja autonomia vähenee. Heistä tulee niin kuin tämmöisiä riippuvaisia hoitojärjestelmiä. He eivät enää kykene toimimaan itse. Aivan. Että tässä on niin kuin joo, kyllä tuossa on niin kuin tavallaan ihan tuommoinen omanlaisensa logiikka, että on. Ymmärrän kyllä, että siinä käykin sillä lailla. Niin sulla oli Jukka joku esimerkki tällaisesta työyhteisön tavallaan pahoinvoinnista. Joo, jos sä nyt sitten tarkoitat tätä, että mä olin kerran myös tämmöisessä pidempiaikaisessa hoitoprosessissa meidän perheen kanssa, jossa oli tämmöinen nuorempi mies, ei täysin nuori, mutta kolmikymppinen ehkä, joka oli saanut skitsofrenia-diagnoosin. Ja sitten kerran siellä perhekeskustelussa hänen isänsä sitten kertoi, että hän jäi ennenaikais eläkkeelle töistä syystä siitä, että tällä työpaikalla hänen työyhteisössään oli aikaisemmin ollut joku työntekijä ja saatiin tietää, että tämän ihmishenkilön omainen oli saanut mielenterveysongelmia ja oli psykiatrisessa hoidossa. Mm-hmm. Ja sitten tämän henkilön selän takana puhuttiin erittäin pahasti tästä henkilöstä. Juorottiin ja puhuttiin, että minkälainen perhe se on ja muuta tällaista näin. Ja sitten kun hänen oma poikansa sai ongelmia ja skitsofrenia-diagnoosin, niin hän jäi ennenaikais eläkkeelle syystä siitä, että hän ei halunnut hänestä itsestään ja perheestään puhuttavan sillä tavalla, eli ei koskaan entinen työyhteisö koskaan saanut tietää tätä. Okei. Jos ei sitten jotakin kautta, mutta tämmöisen tarinan hän kertoo. Joo, no toi kertoo aika paljon siitä, että miten paljon sitä yhä edelleen sitten hävetään sellaista mielenterveyden diagnoosia. Siis puhutaan pahaa. Joo. Ruotsissa tehtiin, mä en nyt muista milloin se oli, joskus 80-luvulla tehtiin tutkimus psykiatristen osastojen hoitohenkilökunnan parissa. Ja heiltä kysyttiin, että jos joku lähiomaisesi saisi mielenterveysongelmia, niin kertoisitko työkavereille, niin muistaakseni olisi jotain 80% vastasi, että en kerro. Ja jatkokysymykseen, että miksi, niin siksi vastaus oli, että puhumme niin rumaasti potilaista. Niin, toi olisi tollainen asennemuutos paikka kyllä aika rankasti kanssa, että niin kun henkilökuntakin ymmärtäisi tavallaan, että miten paljon tuommoinen oma itse aiheutettu vihapuhe myös heikentää sitä omaa työyhteisöä. Joo, varmasti. Että kyllä. Ja meillä on tämmöinen jaetaan PAD-kampanja, eli jaetaan Positive Attitude Developmentia. Niin olisiko sulla Jukka jakaa meille nyt sun oma jaetaan PAD-kokemus jostain ihanasta tai kivasta jutusta, mitä sulla on tapahtunut? Ehkä se kaikkein merkittävin asia tässä PAD-hankkeessa, projektissa on ollut mulle se, että me aloitimme tämän hankkeen oman henkilökunnan voimin, mutta kun me saamme teitä kokemusasiantuntijoita mukaan, niin silloin lähti jotenkin asiat toimimaan. Teitä on kolme ollut nyt. Mä en tässä mainitse mitään nimiä, mutta kuitenkin, että silloin lähti asiat rullaamaan hyvällä tavalla. Se on. Kiitos siitä.